Tähti taivas. Nyt. Erityisen hienoa tammi-helmikuun vaihdetta vuonna 2022 juuri sinulle, rakas kuulija. Me olemme Ursan tähtitaivas nyt podcast, jossa käydään läpi alkavan kuukauden taivaan tapahtumat siinä määrin, kun niitä voi ennustaa. Asiantuntijana meillä toimii professori Markku Poutanen ja äänikäsittelyn on tehnyt Tomi Taskinen. Ja minä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. Nyt ollaan helmikuussa ja helmikuuhun kun on päästy, niin perinteisesti tämä on se kohta, missä hehkutetaan, että ai ai, nyt on tulossa tilastollisesti hyvä ja kirkas tähtien katselu kuukausi, koska olemme helmikuussa ja tämä on suuressa osassa maata yksi vuoden vähän sateisimmista kuukausista, mutta kun tässä tätä podcastia vähän hahmottelin, niin mulla tuli mieleen se, että tämähän ei nyt valitettavasti ilmastonmuutoksen takia ole ollenkaan niin ilmeistä enää, niin mä ajattelin, että kun meitä tämmöinen pilvisyys, pilvisyyshommat kiinnostaa käytännön tasolla, niin kuulepas Markku, mitä sanoisit tähän, että, että mitä luulet, missä määrin me niin kuin tässä voidaan enää niin nojata tähän helmikuuhun, että, että hyviä havaintokelejä piisaa? eipä kai tässä nykymaailmassa oikein enää mitään uskalla ennustaa mihinkään suuntaan. Tämä todella niin kuin sanoit, niin ilmastonmuutoksella voi olla omat vaikutuksia ja nimenomaan pilvisyys on se, mikä tässä tähtiä katsellessa kiinnostaa. Ja nyt jos ilmasto lämpenee, säät muuttuvat, esimerkiksi helmikuussa lämpötila on korkeampi kuin mitä se on normaalisti tähän asti ollut, niin Siinä voi olla, että pilvisyystilannekin muuttuu ihan, en tiedä radikaalisti, mutta kuitenkin niin, että siellä jotain muutoksia tapahtuu. Ja se tietysti heti vaikuttaa siihen, että kuinka paljon me sitä tähtitaivasta sitten oikeasti yön kuluessa nähdään. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin se mihin tämä perustuu, se että, että helmikuussa ainakin perinteisesti on pakannut olemaan kirkkaampi tuo taivas keskimäärin, on se, että ilmakehä on kylmennyt talven jäljeltä ja sen takia se pystyy sitten sitomaan vähemmän vesihöyryä itseensä, eli on vähemmän pilviä, sataa vähemmän. Mutta sitten jos katsotaan viimeistä 30 vuotta, ää, lämpötila on Suomessakin noussut vajaan asteen, niin, niin, niin se lämpötilan nousu on ollut nimenomaan suurinta talvikuukausina, eli talvet on vähemmän kylmiä, jonka takia ehkä sitten se helmikuu Elmikuussa sitten se ilmakehä ei olisi kylmennyt ehkä niin paljon talven jäljiltä, mutta ei tämä ehkä ole ihan näin yksioikosta. Joo, kyllä se monimutkainen asiahan tämä on. Ja tietysti yksi ihan selvä asia on se, että nämä Suomen ympärillä olevat merialueet on yleensä jäässä. E ihan Suomenlahti, Pohjanlahti ja Laatokka, niin jos sieltä se jääpeite katoo niin, silloinhan se merestä nousee myös kosteutta. Että Aivan. näin tämmöisenä maalikkona, niin voisi kuvitella, että tälläkin on myös vaikutusta, että minkälainen tämä jääpeite on näissä ympäröivissä merialueissa. Että kaikki tämmöiset todella voi vaikuttaa, mutta se jää nähtäväksi. Ja tietysti ihan mielenkiintoista olisi jossain vaiheessa katsoa vähän tarkemmin tätä pilvisyyden kehitystä, että miten se viimeisenä vuosikymmeninä, millä tavalla se eri kuukausina on muuttunut. Että sitä tilastoja löytyy, niin pitäisi vaan nyt kaivaa ja katsoa, että miten, miten ja millä tavalla tämä on muuttunut tässä. Tietysti vuodesta toiseen on isoja vaihteluita, mutta Nimenomaan. Jos, jos otetaan esimerkiksi vuosi kymmenen yli, niin siinä ehkä aletaan nähdä jotain tilastoa sitten. Kyllä, ja nyt tämä kulunut vuosi tai talvi on ollut vähän taas kylmempi, eli, eli No, katsotaan. Me tätä äänittelemme 18. päivä tammikuuta. Meille helmikuu on vielä täysi arvoitus, mutta tässä kun on katsonut säitä tässä viime aikoina, niin kovasti on lämpötila sahannut ympäriinsä. Mutta mennään nyt tähän itse aiheeseen. Säät ovat mitä ovat, niin se nähdään sitten, mutta nyt helmikuuhun tultaessa päivä alkaa pidetä nopeammin. Mites nopeasti tässä nyt Valosa aika kasvaa? Joo, siihen, että ilmastonmuutos onneksi vaikuta mitään. Meillä on, no se on muutama minuutti päivässä, alkaa olla jo vähän, vähän enemmänkin tässä, kun mennään kohti kevätpäivän tasausta, jolloin tämä no, päivän pituuden muutos on kaikkein nopeinta. Ja kyllä se on, jos nyt ihan noin tämmöisen nyrkkisäännön heittää, että kaksi tuntia kuukaudessa – se nyt keskimäärin pätee vähän riippuu, mistä päin Suomea ollaan ja vähän mihin aikaan vuodesta, mutta tämä antaa niin mielikuvan siitä, että kyllä se on semmoinen niin puolisen tuntia viikossa alkaa olla ja kyllähän sen, niin kuin sanoit, tässä tammikuun puolivälin jälkeistä aikaa eletään ja muistelee, mitä oli kuukausi sitten talvipäivän seisauksen aikaan, joulun aikana, niin kyllähän se päivä on jo todella pidentynyt ja nyt se on nimenomaan tämä aika vuodesta, kun sen Kaikkein selkeimmin huomaa, miten tämä valossa aika kovaa vauhtia lisääntyy. Aivan. Mennään katsomaan vähän nyt, mennään herkuttelemaan nyt tällä helmikuun tähti kun se on nyt se, mihin tässä koko vuosi kaivataan. No, kuka kaipaa, kuka ei, mutta. Mutta usein sitä jotenkin tässä jo on ehkutettu useampi kuukausi, että sieltä se nyt on tulossa ja nyt se on meillä tässä käsillä, vai onko? Kerro, kerro mitä nyt helmikuussa ympäri yön voi sitten tähtitaivaalla nähdä? Orion. No niin. Se on se ensimmäinen, mikä aina mainitaan. Eli Orionin tähdistö, se on nyt ihan kivasti illalla jo varsin aikaisin tuolla näkyy etelän suunnalla. Ei tarvi enää sitten myöhään valvoa niin kuin vielä joskus tammikuun alkupuolella tai joulukuussa. Se on se, voi sanoa, että tämän talvisen tähtitaivaan se kaikkein hienoin komein alue sinne Orionin suuntaan, kun katsotaan. Ylös oikealle näkyy härkä, härän tähdistö, siellä on nämä plejaadit, hyadit, nämä tähti tähtijoukot ihan kivasti kaksoset näkyy siinä, Kastoria ja Pollux kivasti, Orionista ylös pikkasen vasemmalle. Ja sitten tietysti tämä Orionista, kun mennään alas vinosti tuonne vasemmalle, lähemmäs taivaan rantaan, siellä on tämä taivaan kirkkain tähti Sirius. Se tuikkii siellä upeasti tämmöisinä helmikuisina iltoina. Pienen koiran Prokyon kun sitä Siriuksesta lähdetään ylöspäin kohti kaksosia se kirkas porky on jää siihen väliin. Ja sitten kun mennään myöhempään yöhön, sinne puolen yön jälkeen, puoleen yöhön ja aamuyön suuntaan, niin kas kummaa, sieltähän pilkistää nämä talven tutut tähdistöt, siellä on leijona. Ja sieltä tulee sitten neitsyttä karhunvartijaa myöhemmin tuolta idän suunnalta näkyviin, että voisi sanoa, että tämä on nyt juuri se aika, että jos se selkeä sää tulee, eikä ole ihan tolputtoman kylmä, niin menkää katsomaan tämä talvinen tähti taivas. Nyt se on se aika, jolloin sitä pitää katsoa. Sitten vielä, jos mainitsis tuolla on pohjoisen suunnalla, tosi matalalla horisontissa löytyisi Lyyran vega. Se on se kirkas tähti siellä ja sitten tuttu otava ison karhun osa isoa karhua, Otava, löytyy sitten hyvin, hyvin korkealta idästä siinä iltasella. Että jos nämä vielä haluaa vanhat tutut bongata sieltä, niin ne löytyy. Mutta että todella niin, toi Sirius on, on, niin kirkas ja se tuikkiminen on niin silmiä, silmin nähtävää, että, et se herättää niin vuodesta toiseen kysymyksiä ja hämmen, hämmennystä ja ihmettelyä. Meille tulee kyselyitä ursaan siitä, että, että mikä, mikä ihme. Eli tota noin, kyllä herättää huomiota se, ei mikään ihme, se on tosi kirkas siellä. Mitäs nyt sitten, siellä on nämä niin sanotut kiintotähdet, mikä on tämä vanhan, vanhahtava nimitys taivaan näille varsinaisille tähdille, mutta sitten siellä seikkailee näitä planeettoja, niin mikä on helmikuun planeettatilanne? jos lähdetään tästä kiireisimmästä päästä, niin Jupiter. Jupiter näkyy vielä illalla. Ei se kauhean hyvin enää näy, se alkaa laskea sinne auringon suuntaan. Ja ihan tässä helmikuun alkupuolella, niin se on semmoinen tunti auringonlaskun jälkeen, kun se tuolla lounaassa näkyy vielä hyvin. Mutta sitten kun mennään pitemmälle iltaan, niin se painuu sinne taivaan rantaan. Että jos Jupiterin aikoo vielä tässä talven kuluessa nähden, niin se pitää katsoa nyt helmikuun alkupuolella se siitä pikkuhiljaa sitten painuu tuonne auringon suuntaan. Ja Saturnus, joka siellä oli tässä vielä vuoden vaihteessa näkyvissä ja viime vuoden loppupuolella, Saturnus on siellä auringon suunnalla, eli sitä on turha lähteä yrittämään ja etsimään. Se on helmikuussa ihan, ihan siellä auringon takana ja tulee sitten tuolla keväällä. Alkaa näkyä sitten aamutaivaalla, mutta se palataan siihen sitten siinä vaiheessa. Mutta sitten jos me mennään tuonne aamutaivaalle, niin siellä oikeastaan se, mikä nyt näkyy, niin on Venus. Venus piipahti tässä matalalla iltataivaalla juuri jouluntienoilla ja paineli sitten tuonne auringon suuntaan niin, että se veli tästä maan ja auringon välistä. Ja nyt se sitten siirtyi tuonne maasta nähtyyn toiselle puolelle aurinkoille, joka näkyy nyt sitten aamutaivaalla aamutähtenä. Ja ei, se, ei siinä muuta mitään, mutta sekin himokomme jää niin alas sinne, että se on ihan siellä taivaanrannassa. vaikka se on hyvin kirkas, niin kyllä sinne näkyvyyttä taivaanrantaan saakka pitää olla, että se sieltä löytyy. Ja Mars, no periaatteessa, siellähän sekin on aamutaivaalla, mutta se on niin matalalla ja lähellä aurinkoa, että sitä on todella, voi sanoa, että hankala nähdä tai käytännössä melkein mahdoton. Sama juttu Merkuriuksella. Merkurius näkyy kauimmillaan auringosta tuossa helvikuun puolivälin paikkeilla, mutta sekin on niin tolkuttoman matalalla, että voi sanoa, että ei sitä Suomesta oikein pysty sieltä erottamaan. Että kyllä se pikkasen heikkoa on, että Venus ja Jupiter on tällä hetkellä ja kumpikin on vähän tämmöinen nippa nappa, että Jupiteria näkee, mutta siihen se melkein jää. Tässä nyt ei helmikuussa planeetoilla kauheasti juhlita kuusta. Voisi sanoa sen verran, että nyt tässä ä, pimeimmät yöt on tuossa kuun vaihteessa. Uusi kuu on ensimmäinen helmikuuta ja sitten taas vastaavasti täysikuu 16. päivä helmikuuta. Mutta ajattelin tässä, että kun nyt tuossa Ursan juhlavuosi päättyi vuoden vaihteessa ja niin päättyi myöskin meidän bongaa sata havaintohaaste, niin jos jäi tällaisia bongaushaluja vielä, että nythän tässä vasta päästiin vauhtiin, että antakaa lisää bongattavaa, niin, niin jos kuu kiinnostaa, niin ä, Ursan kuu ja planeetat havainta, harrastusryhmä pitää sivuillaansa tällaista klassista Lunar 100 nimistä kohdelistaa ja Tein sille tällaisen lyhyt osoitteen, että se löytyy nyt osoitteesta ursa.fi kautta Lunar 100, kirjoitittapa sen miten päin vaan, kirjaimilla, numeroilla, isoilla, pienillä alkukirjaimilla, Lunar 100, niin sieltä löytyy sata tällaista kuun kohdetta, jotka on alun perin Charles A. Woodin kokoama luettelo tällaisista kiinnostavista kohteista kuun lähipuolen pinnalla. Jos tämmöinen Messierin luettelo on tuttu, se on tämmöinen syvän niin sanottujen syvän taivaan kohteiden luettelo, niin taas niin kuuhavaitsijoille vastaava. Eli kun kuu on näkyvissä, niin siitä vaan sitten koittaa. Siinähän saa niin kuin kuun meille näkyvää puolta sitten tutuksi, kun yrittää sieltä erottaa näitä, näitä kohteita. Ihan helppo lista tämä ei sillä lailla aloittelijalle ole, mutta, mutta siinä on tekemistä. Sopii suorittaa. Otko Markku itse missä määrin? Kuun kohteisiin tutustunut? No jonkun verran, ei mitenkään paljon. Mutta siinä mielessähän Kuu on tietysti kiva kohde, että sieltä oikeastaan löytyy sitten kaikkea kaikille, että jo paljain silmin näkee jotakin, pystyy erottamaan näitä merialueita ja, ja jopa isomman kraatterin ehkä näkee siitä. Kiikarilla näkee jo paljon enemmän ja tietysti kaukoputkella sitten vielä enemmän. Tavallaan niin kun siellä on niin eri tasoisia näitä, mitä voi yrittää itsekin tunnistaa. Oli, oli sitten tätä bongaan listaa, tai oli ihan omalla listallansa etsimässä. Mutta juuri tämä, nämä eri tasot, että ei tarvita mitään ihmeellisiä laitteita, että jo näkee jotakin. Ja totta kai sitten valokuvaaminen on yksi semmoinen mielenkiintoinen lisää myös, että tämmöinen ihan liveenä havaitseminen kiikarin tai kaukoputken läpi, mutta sitten valokuvan ottaminen, sitä voi tutkia rauhassa koska tahansa. Niin totta, että kyllä jos haluaa todella oppia sen kuun, kuun pinnan piirteitä tuntemaan, niin ei ole syntiä eikä häpeä tehdä sitä myöskin kuvasta, että se voi olla helpompi sitten live-tilanteessa sieltä ymmärtää, että mitä siinä itse asiassa näkeekään, koska ilmakehä kuitenkin aina häiritsee vielä sitä, havaitsemista siinä ainakin näillä, niin kuin, jos on vähän kättä pidempää käytössä, niin tota, se vaikuttaa. Kyllä, ja sitten tietysti juuri tämä, mikä on myös mielenkiintoinen, nämä kuun eri vaiheet, koska täyden kuun aikana, vaikka sitä näkee koko sen kuun pinnan, niin sehän on semmoinen väritön ja lattea ja litteä ja ei siellä mitään varjoja enää, koska se aurinko paistaa kohti suoraan siihen kuun pintaan meidän selkämme takaa. Mutta sitten kun on kuun vaiheet, kuun sirppi tai eri vaiheet näitä sirppejä, niin siellä tämän valon ja varjon rajalla, siellä voi näkyä oikein tämmöisiä hienoja ilmiöitä, kun joku tämmöinen reunakraatteri on juuri tulee sieltä, niin ja vuoren hoiput tulee auringonvaloon ja muu osa siitä lähiympäristöstä on vielä varjossa. Ja siellä tulee semmoisia hienoja kolmiulotteisia vaikutelmia joskus. Että tämä on myös hyvä pitää mielessä, että sieltä löytyy todellisia tämmöisiä aarteita, kun osaa täsmälleen oikeaan aikaan sitten katsoa sitä kuuta. Ja tämä on aika usein, ne on mutta juuri se, että kun oikeaan aikaan oikeassa valaistuksessa katsoo, niin ne on ihan erinäköisiä. Ja tästä tulee mieleen se, että kuun pinnalla se, se, niin kuin se näkymä muuttuu jatkuvasti, siis kyllä hitaasti, mutta jos kuun pintaa katsoo pidempään, niin pikkuhiljaa sieltä tulee sitten valoon tai siirtyy varjoon aina uusia kohteita, riippuen tietysti mistä, mitä kuun vaihetta eletään, mutta että, että se on sellainen, että, että niin kuin kun kuun vaiheet muuttuu kuukauden aikana, niin se ei ole silleen, että se yhtäkkiä rytkähtelee eteenpäin siitä, että hop, nyt mentiin puolikuuhun, vaan se koko ajan pikkuhiljaa muuttuu se näkymä. Kyllä, mutta joskus se muuttuu yllättävän nopeasti. Tässä oli viime syksynä oli semmoinen hauska tilanne, satuin ihan sattumoisin ottamaan kuvan kuusta juuri sillä hetkellä, kun siellä kuun tätä meiltä katsottuna oikean, oikeassa reunassa tai ehkä sillä kello kahden suunnalla Mare reunavuoret juuri alkoivat painua sitten varjoon. Ja sen saman illan aikana sitten taivaan vahtiin ilmestyi muitakin kuvia kuusta otettuna vähän eri aikoina. Ja ihan siinä kahden kolmen tunnin aikana niin se yllättävän paljon sen Mare ympäristö siinä muuttui tämän valaistuksen suhteen. Että se saattaisi joskus olla ihan puolesta tunnista kiinni, että näkee jonkun tämmöisen jännän ilmiön siellä kuun pinnassa tämän valaistuksen takia. Joo, Kuusta on tosi kätevä nyt siirtyä vähän tällaiseen lisäaiheeseen, mitä tässä tuli mieleen. Nimittäin tässä tammikuun aikana bongasin, bon, bongailu on nyt tätä, mitä tässä tehdään, niin bongasin äh, tuolta Ylen uutisista, se on ehkä ollut muuallakin no varma, mutta siellä vaan mainittiin, että tässä juurikin tänään, tänä päivänä, kun me tätä äänitämme 18. päivä tammikuuta, niin tapahtuu tämmöinen kookkaan asteroidin lähiohitus, se menee maan ohitse, tämmöinen, no, tämmöinen numerosarja, <laughs> ei ole niin kuin annettu mitään nätimpää nimeä tälle kappaleelle, mutta se nyt ei oikeastaan niin kuin se pointti tässä, Mm, mutta mä jäin niin kuin miettimään sitä, että tätä voisi olla kiinnostava vähän käsitellä tässäkin podcastissa, että mitä tämmöinen asteroidin lähiohitus niin kuin oikeasti tarkoittaa, että tässä meillä on kyseessä tämmöinen vajaa kaksi kilometriä halkaisijaltaan oleva kappale, joka menee sitten, se oli annettu niin kuin kilometreissä, se, että mikä se lähiohituksen etäisyys on, ja Mä ajattelin siinä heti, että nyt kun tämä olisi kerrottu maakuuetäisyyksissä, niin se olisi antanut heti ainakin itselleni paremman käsityksen siitä, että no miten läheltä nyt sitten siis oikeasti menee, koska tämä kappale menee yli viiden maakuuetäisyyden päästä. Eli se on lähiohitus, mutta tavallaan ei kuitenkaan ole. Tuleeko sulle, mitäs Markku ajattelet tästä? Joo, tämä on tietysti aina <coughs> mielenkiintoinen, mitkä näistä ohituksista, niin ylittää tämän uutiskynnyksen. Ja ehkä tässä nyt oli, oli juuri tämä koko, että se on lähes kaksi kilometriä. Eihän tämä sinänsä niin kuin sanoit, niin tämmöinen viiden, suunnilleen viiden, reilu viiden kuun etäisyyden päästä menevä, niin eihän tämä mikään poikkeuksellisen läheltä menevä ole. Näitä on tässäkin, jos listaa katsoo, niin <coughs> helmikuun aikanakin on semmoinen tusinan verran, lähiohituksia. Lähiohitukseen lasketaan semmoinen alle 20 kuun etäisyyttä. Ja siellä on sitten lähes yhtä läheltä meneviä muutama. Ja, lähin, ja yksi, yksi vielä lähempi on helmikuun, no tasan kuukauden päästä tästä nauhoituksesta, helmikuun 18. päivä menee pikkasen yli kahden kuun etäisyyden päästä ohi noin 25 metrin läpimittainen kappale. Eli näitä on. Ja kaikkia niitä on kai tällä hetkellä luetteloutu jonkun verran yli 2000 kappaletta, jotka voi tulla ja tulevat ajoittain lähelle maata. Että ei näitä ei mitenkään harvinaisia ole, että joka kuukausi niitä on sitten vähintään kymmenen tai yli kymmenen kappaletta, mitkä menee sitten tästä suhteellisen läheltä, että siinä mielessään tämä on voi sanoa ihan tavallinen tapahtuma. Kyllä, Öö, ja me just jäin miettimään sitä, että nämä nyt nämä reilu 2000 kappaletta, niin nämä on tosiaan tällaisia niin kuin mahdollisesti vaarallisia kappaleita, jotka tosiaan tulee alle, noin alle 20 kuu etäisyyden päähän maasta ja on vielä lisäksi niin kuin riittävän suuria, että ne voisi olla jotenkin vaarallisia. Mutta kun Mä Luulen, että kun tällaiset uutiset lähtee liikkeelle, niin tämä on tällaisen niin tut, tutkijoiden käyttämää kieltä, puhutaan lähioituksesta, että on se sillä lailla lähioitus, että tämmöinen niin vaarallisen kokoinen kappale tulee niin lähelle, että et, et sitä kannattaa pitää silmällä, mutta sitten suuren yleisön mielessä lähioitus tarkoittaa ihan jotain muuta, että se suunnilleen tuosta ilmakehän yläosia viistäen huolestuttavan läheltä menee. Ja, ja tässä on tietty tämmöinen kielenkäytöllinen ero. Lisäksi mä luulen itse asiassa, että, että tosi monelle ei ole kauhean selvää se, että miten kaukana se kuu itse asiassa onkaan, koska tässä kun me katellaan täältä maan pinnalta, niin kuu ei näytä olevan oleellisesti kauempana kuin pilvet, koska meidän perspektiivistä siellä se niin kuin taivaan kanta pitkin menee, mutta että Tähän maan ja kuun väliin mahtuisi noin 60 maapalloa tai kaikki aurinkokunnan planeetat, jos pistettäisiin aivan niin kuin rinnakkainne siihen väliin, että et se on niin kuin varsin kaukana kuitenkin. Ja jos ajatellaan, että tämmöinen kilometriluokan kappalekin, joka on siis maan lähelle tulevaksi asteroidiksi ikään kuin huolestuttavan suurikokoinen, niin siehän se on niin kuin aivan häviävän pieni hiukkanen siinä maan ja kuun välissä, että vähän saa tällaista perspektiiviä tähän juttuun, vaikka nämä tietysti, ja sitten toisaalta samaan aikaan, niin tämä, että, että, että avaruudesta tuleva joku tämmöinen törmäävä kivi, niin se on ihan niin kuin oikea tai semmoinen vakavasti otettava uhka, ei semmoinen, mistä yksittäisen henkilön kannattaisi olla kauhean huolissaan sille aktiivisesti, mutta että se kannattaa tiedostaa, että näitä on, näitä on hyvä, hyvä tutkia tässä Ylen uutisessa puhuttiin siitä, että että, tähtiharrastaja voisi mahdollisesti kyetä tämän juuri tänään ohittavan kappaleen bongaamaan. No se, mitä se vaatisi, olisi itse asiassa ihan kunnon kokoinen kaukoputki ja, ja, tarkka tieto siitä, että missä se kappale oikein itse asiassa siellä taivaalla viipottaa. Ja tästä tuli mieleen sitten se, että no miten usein nyt tällaisia paljain silmin koska me nyt tehdään tätä podcastia erityisesti nyt ihmisille, joilla ei ole mitään erityisiä havaintovälineitä, että koitetaan tehdä tästä taivaasta mahdollisimman helposti saavutettava kaikille, niin taitaa olla aika harvinaista herkkua, jos näin voi sanoa. Joo, et kyllä tuota listaa, listaa katsoja, noita läpimittoja ja etäisyyksiä, niin kyllä siinä voi sanoa, että on todella harvinaista, jos se tulee lähimmillään maata niin kirkkaaksi, että se näkyy paljon silmi, koska ennen kaikkea nämä on niin pieniä. Ja sitten jos ajatellaan, että me tuommoista <coughs> muutaman kymmenen metrin läpimittaista me kivenmurikkaa tuolta jostain kahden, kolmen kuun etäisyyden päästä yritetään havaita, niin ei se paljain silmin näy, ei se näy pienellä kaukoputkella, kyllä se vaatii jo ihan järjellä laitteiston, että sitä pystyttäisiin sieltä sitten havaitsemaan ja seuraamaan, että <coughs> Voisi oikeastaan sanoa niin päin, että jos se näkyy paljään silmin, niin kyllä silloin jo, jo ammattitähtitieteilijäkin uskaltaa sanoa, että tämä on todella lähiohitus että, ja sen pitää olla aika iso, että ehkä me joudutaan sinne, pitäisikö meidän odottaa sinne kahdeksan vuoden tai monta vuotta tästä on aikaa vai kahdeksan vuotta tähän apofiksen lähiohitukseen. Se taitaa, olisiko se seuraava, mikä mitä me voitaisiin yrittää paljain silmin katsoa? No, kyllä, mä vähän tuossa katselin näitä tunnettuja, ja kyllä ne on tässä vaiheessa tunnettuja. Tässä riittävän kokosten kappaleiden tällaiset hyvin lähelle tulevat ohitukset, niin se on seuraava paljain silmin nähtävä on tosiaan Apofis, joka on noin reilu, no, suunnilleen 3,5 metriä halkaisijaltaan oleva kappale. Se tulee varsin lähelle huhtikuussa 2029, siis edelleen turvallisen välimatkan päästä se menee, mutta siis niin läheltä, että se tulee lähemmäs kuin jotkut meidän satelliitit, niin sanotut geostationaariset satelliitit. Eli siis to todella niin kuin hyvin tänne niin kuin paljon lähemmäs kuin mitä kuu kiertää meitä. Ja sen magnitudi, niin sanottu magnitudi, eli kirkkaus, on sitten kirkkaimmillaan luokkaa kolme, Eli ei se sieltä niin kuin silloinkaan taivaalta silmille varsinaisesti hyppää, mutta jos tietää, mihin katsoo ja taivas on riittävän pimeä, niin kyllä sen sieltä pystyy erottamaan silloin paljaalla silmällä. Mutta että tässäkin meillä on just tämmöinen niin kuin varsin kookas, siis satoja metrejä halka sieltä oleva kappale, joka tulee todella lähelle ja siinä vaiheessa vasta se on paljon silmin havaittavissa. Eli, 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 tämän tyyppisiä ohituksia, ne ei ole ollenkaan yleisiä, mikä tietysti on ehkä ihan kivakin juttu, koska olisi hyvin huolestuttava, jos meillä olisi alvariinsa tämän kokoisia kappaleita tuossa aivan lähellä suhaamassa. Mutta jos nämä kiinnostaa tällaiset asteroidien lähioitukset, niin yksi paikka, mistä voi mennä katsomaan, mistä ne kätevästi aina löytää, spaceweather.com, eli spaceweather.com. Siellä on etusivulta löytyy aina tällaiset hiljattaiset ja tulevat tällaisien mahdollisesti, mahdollisesti vaaralliseksi luokiteltavien kappaleiden ohitukset, niiden arvioidut läpimitat, niiden kappaleiden ja nopeudet ja se, että kuinka monen Makuu etäisyyden päästä minäkin päivänä ne menee ohitse. Ehkä sen verran vielä voisin sanoa, että kun on puhuttu tällaisista mahdollisista törmäjistä, niin meillä tällä hetkellä, ja näitä siis havaitaan aktiivisesti hyvästä syystä, seuraavan sadan vuoden aikana ei tunneta yhtään tällaista törmä, niin kuin törmääjää. Eli, eli tässä voi sillä lailla ihan rentoutua ja keskittyä panikoimaan vähän tällaisista arkisemmista asioista. Eli taivaas ei ole putoamassa niskaan vielä. Tästä, ainakaan. tästä tietysti voi sitten vielä saada aasin sillan tähän meidän seuraavaan aiheeseen. Nimittäin tällä Space Weather-sivulla on myös aina ajankohtainen tai, tai reaalia, lähes reaaliaikainen kuva auringosta ja auringon pilkuista ja auringon Kyllä. pilkujen määristä. Että jos on auringosta kiinnostunut, niin tämä on myös siinä mielessä erinomainen sivu, että sieltä näkee myös tämmöiset asiat. Eikä vain auringosta, vaan myös revontulista. Tätä taas podcastia, tämä on todella, nyt liikutaan tässä ajankohtaisissa aiheissa. Tässä juuri edellisenä viikonloppuna oli tällaiset, niin kuin parinakin yönä nähtiin ihan eteläisessäkin Suomessa, revontulia ja nehän nyt liittyvät auringon pilkkuihin. Muistutappas meille, miten ne nyt liittyvät auringon pilkkuihin. No, tämä riittyy auringon pilkut ja auringon, auringon aktiivisuuteen, jolloin auringossa tapahtuu sitten enemmän hiukaspurkauksia, erityisesti sitten näiden revon, revontulten synty liittyy juuri siihen, että miten tämä hiukkasvuo sitten osuu maahan. Ja nyt kun auringon aktiivisuus lisääntyy, niin meillä on aina isompi mahdollisuus siihen, että tämmöinen tapahtuu. Ja nyt tosiaan tässä joitakin päiviä sitten oli juuri tämmöinen tilanne, että tämmöinen pikkasen reippaampi kuuro osui maahan ja aiheutti sitten ihan kivoja revontulia. Ne ei ne koko Suomessa kirkkaana näkyvät kuitenkaan niin tavattoman yleisiä ole. Että, ja varsinkin nyt, kun aurinko on vielä ollut vähän rauhallisemmalla tuulalla tässä näinä vuosina, niin ne on aika harvinaisia. Mutta tämä oli tosiaan sillä tavalla ihan etelästä Suomea myöten. En tiedä, miten se tuosta Suomen eteläpuolelle meni. Mä katselin noita ionosfääri tilastoja tuonne tarton, Tartolle, Tartoon saakka, ja siellä näytti, että myös siellä oli sitä aktiivisuutta, että ehkä toi Suomenlahden eteläpuolellakin sitä vielä näkyy, mutta tosiaan niin näitä kirkkaita tuli ja nyt rupeaa näkymään tässä varmaan pikkasen enemmän, koska me ollaan menossa kohti sitä auringon aktiivista vaihetta ja auringon pilkkujen määrä lisääntyy auringossa, näiden purkausten määrä lisääntyy, aktiivisuus lisääntyy ja ne kaikki vaikuttaa siihen, mitä tuolla maan yläilmakehässä sitten tapahtuu, kun näitä auringosta tulevia varattuja hiukkasia sinne osuu, niin tällä tavalla tämä tämä on, mutta toisaalta niiden ennustaminen sillä tavalla, että voitaisiin etukäteen sanoa, että tuona ja tuona yönä niitä näkyy, niin se ei onnistu. Me voidaan ehkä vuorokausi etukäteen, pari vuorokautta maksimissaan etukäteen ennustaa, että niitä saattaa näkyä, mutta aika usein siinä käy sitten niin, että ne jääkin paljon vaisummiksi kuin mitä oletetaan, tai sitten käy niin, että tuleekin pieniä yllätyksiä ja näkyy vähän kirkkaampana kuin mitä oletettiin, mutta Aina kun menee ulos illalla, niin kannattaa sinne pohjoiseen suuntaan katsoa, jos on selkeä, että vihertääkö siellä mikään. Joo, noi äh, auringon aktiivisuus vaihtelee suunnilleen 11 vuoden jaksossa. Auringon pilkut on tämmöinen näkyvä, auringon pinnalla näkyvä merkki siitä, tai jotain indikaattori siitä, että kuinka aktiivinen se aurinko onkaan. Mielestäni on niin kuin hauska se, että 2019, joka tuntuu siltä, että vastahan se oli ja toisaalta, että onpas siitä aikaa. Mutta silloin oli 77 prosenttia sen vuoden päivistä. Oli sellaisia, että ei ollut yhtään pilkkua. eli aurinko oli tosi vaisussa vaiheessa. Mutta tänä vuonna tietysti ollaan nyt vielä vuoden alussa, mutta ei ollut vielä yhtään pilkutonta päivää. Eli, eli kyllä se aurinko on nyt sillä lailla piristymässä ihan odotetulla tavalla kyllä. Aktiivisuus on kohaamaan päin ja tässä nyt sitten, nyt ei olla vielä maaliskuussa, puhutaan siitä sitten seuraavassa podcastin jaksossa enemmän, mutta tuossa kevätpäivän tasauksen tienoilla on tämmöinen tilastollinen kasvanut mahdollisuus nähdä niitä, niitä revontulia. Mutta revontulia kannattaa tosiaan pitää silmällä ainakin, jos on tosiaan kirkasta pilvien läpi, hän ei... Näy. Niin kirkkaita ne eivät ole. Mutta revontulet on nyt yksi tällaisista ilmakehän ilmiöistä, mitä helmikuussa noin niin kuin periaatteessa saattaa nähdä ja mitäs muuta siellä voisi olla havaittavissa. Helmikuussa vielä voi sanoa, että helmiäispilvet on niitä, mitä voi näkyä. Nyt tässä oli uutisissa, että tammikuun puolella on oikeastaan parikin tämmöistä helmiäispilvinäytelmää näkynyt, eli auringonlaskun suunnalla sitten näkyy semmoisia helmiä sen väreissä hohtavia, korkealla olevia pilviä, ja ei niitä aina näy, ja aika usein ne näkyy paremmin ehkä pohjoisemmassa Suomessa kuin ihan Etelä-Suomessa, johtuen siitä, että tämä liittyy tämän kölivuoriston yli tuleviin ilmavirtauksiin, ja se, ne olosuhteet on sitten otollisemmat näiden näkemiseen sitten tuolla pohjoisemmassa, mutta Kyllä, niitä on tässä muistan takavuosina vuosina joskus oikein komeita helmiespilvin näytelmiä ollut sitten ihan Helsingissä saakka, että ei se sillä tavalla rajoitu tuonne pohjoisempaan. Mutta tämä on tämmöinen tyypillinen keskitalven ja alkavan kevättalven ilmiö, joka sitten tuossa kevääseen mennessä pikkuhiljaa katoaa, että tätä helmiespilviä voi katsoa. Öö, mutta eikö myös aamutaivaalla voi nähdä? No, joo, toki meikäläinen on vain niin <coughs> että mä en koskaan siihen aikaan niitä herää katsomaan. <coughs> Et tuota, se, se riippuu tosiaan ihan näistä ilmanvirtauksista ja miten millä tavalla siellä sitten yläilmakehä käyttäytyy. Ja toki ihan, ihan yhtä lailla aamullakin niitä voi nähdä, mutta, mutta niin kuin sanottu, niin se vaatii sitä, että aamulla, aamulla on epäkohtelias nousee ylös ennen aurinkoa. Niin. Tuota, joo, niin näistä kangastuksista, että se on tietysti toinen tämmöinen, mitä niitä nyt näkee oikeastaan mihin aikaan vuodesta, vaan aina kun niitä syntyy silloin, kun on eh, isoja lämpötilaeroja, missä valo taipuu ja taittuu sitten näiden kerrosten rajalla. Et talvella niitä voi, voi nähdä sitten, mutta kevättä kohti mentäessä sitten, niin keväällä myös näkyy, että siinä mielessä kangastukset on yksi tämmöinen, mitä voi katsoa, mutta oikeastaan yksi semmoinen, mitä tässä nyt vielä, kun ja jos näitä pakkasia helmikuulle riittää, niin ihan näiden tähtien tuikkiminen pakkasen myötä, niin ilmakehän on aika rauhaton tässä alaosassa, voi olla hyvinkin, ja se heiluttaa sitä tähden valoa niin, että se tähti näyttää tuikkivan. Saattaa sitten syntyä tässä ihan alhaalla niin tämmöisiä keinovalopilareita, missä, missä tämä valo, joku vaikka katulampun valo, niin sitten muuttuu semmoisessa korkeaksi pilaadiksi, mikä saa näyttää ulottuvan jonnekin vaikka pilviin saakka. Että kaikkia tämmöisiä luonnonilmiöitä, kun pitää illalla silmänsä auki, auki, kun menee ulos ja katselee tuonne, niin kaikkia näitä voi nähdä. Ja kyllähän itse asiassa tosiaan, meidän itseltäkin unohtua, mutta haloilmiöt on, on tietysti kyllä, että, että jos on jäähilettä ilmakehässä, niin, niin tosiaan nämä keinovalopilarit, jotka voi olla välillä hätkähdyttäviäkin, ne on korkeita värikkäitä pilareita, tai sitten tosiaan auringon yläpuolella voi näkyä auringon pilari, pilariksi kutsuttu tämmöinen korkea pylväs ikään kuin, tai sitten niin kuin kuun tai auringon ympärillä tämmöisiä renkaita. Kyllä, ja sitten aurinkohan tietysti sehän synnyttää kaikenlaista, että ihan jo tämmöisen tasaisen lumikentän pinnalla voi päiväaikana näkyä tämmöisiä erinäköisiä haloilmiöitä sen lumessa, lumen pinnalla. Ja näet tietysti sillä tavalla, niin niihin yleensä kiinnitä huomiota, mutta kaikkia näitä tosiaan auringon valo synnyttää ja yhtä lailla tietysti kuu, se on jo paljon himmeämpi, niin kuun ympärillä voi näkyä rengas ja kaikkia tämmöisiä, jos ajattelee mitä voi esimerkiksi täyden kuun aikoihin tai silloin kun kuu on korkealla taivaalla ja näkyy kirkkaana, niin mitä kaikkea sen ympärillä voi nähdä, niin kaikkia tämmöisiä.